minun niinku vituttaa. Vittumaiset eksät. Siis semmoset ihmiset, jotka vuosikausia eron jälkeen vielä heittää kapuloita rattaisiin ja hiakottaa ja vittuilee. Tervetuloa! Tämä on Kultainen Lanka podcast ja minä olen Juhis eli Juha. Minä olen Riina. Ja tänään keskustellaan aika monenlaisistakin asioista, mutta kysyttiin tuolla meidän YouTube-postauskentässä, että kun edellisessä jaksossa kerrottiin näitä ihmeellisiä elämän tapahtumia, että olisiko teillä halukkuutta kuulla jotain ihmeellisiä tapahtumia tai elämän ihmeitä vielä lisää, niin 100% ihmisistä, yhteensä 15 ihmistä, 15 ihmistä on ainakin nähnyt tämän edellisen videon, niin laittoi, että joo, ehdottomasti. Ja sitten ajateltiinkin, että no, tehdään se, mitä on pyydetty, ja mietittiin vielä muutama tämmöinen meidän elämän kummallinen tai ihmeellinen sattumus. Ja mitä sinä ajattelet näistä elämän ihmeistä? Niitähän meillä riittää kyllä. Siis, no, riittää varmasti, ja koko elämähän nyt on ihan ihme oikeastaan. Ja siitä selviytyminen ja suoriutuminen. Mutta katsotaan, mitä tulee. Mutta just pohdittiin tuossa, että ei ole pitkään aikaa saatu tehtyä podcastia. Se on muuten totta. Ollut vähän kaikenlaista elämässä. Siis mehän muistaakseni päätettiin, että joka viikko tehdään jakso, eli jasko. Mutta nyt ei ole vähän aikaa oltu lauteella ja todettiin, että tässä on ollut ehkä vähän elämässä turbulenssia. Turbulenssia, juu. Eikä on ihan, aina välillä. Eikä ihan vähäkään. Mutta sanotaanko, että kenelläpä ei olisi jossain vaiheessa elämä aina turbulenssia. Voin kertoa, että meillä on nyt ollut aika rajuakin turbulenssia. Mutta nyt tuntuuko, että tilanne on ehkä vähän nyt rauhoittunut ja se tuntuu kyllä jotenkin hyvältä myös, että se tilanne on rauhoittunut. Ja sitten sinä sanoit äsken, että kun minä tokasin sulle tuolla, kun sulla kesti. Meidän piti aloittaa tämä jo varmaan joku aika sitten. Puoli tuntia sitten. Minä kattelin tuossa Juhaa, että kun se kestää. Niin minä tokasin äsken Juhalle, että haluatko tietää, että mikä minua kyllä aina välillä ärsyttää. Sitten vaan kun sä oot niin hidas. Hitaat ihmiset. Mä en tiedä, mikä piirre se on, mutta jos minä olen itse valmis, tämä on joku mun oma ahdasmielinen juttu, mutta että minä olen huomannut sen, että jos on joku aikataulu tai kiire tai joku, niin Juha on aina viime tipassa tai myöhässä. Tai sitten, jos on joku sellainen, että nyt pitää nopeasti toimia, joku sellainen tilanne, minä olen sellainen nopean toiminnan ihminen, minä en tiedä miksi, mutta minä saan todella nopeasti niin kuin mentyä, tultua, tehtyä, koska en tiedä miksi. Olen kova pysymään paikallanikin myös, että osaan laiskotella. Niin monta kertaa minä olen havahtunut siihen, että kun tällainen tilanne tulee, me ollaan Juhan kanssa yhdessä siinä, niin Juha vaan niin kuin, ihan kuin sen liikkeetkin alkaisi hidastumaan. Minä en tiedä, tuntuuko se mun päässä vai missä, mutta että siihen sun niin kuin hidastuu kaikki sun tekeminen. Silloin. Mulla on tulkinta. Mistä toi se tuntuu sun päässä. Koska eikö se ole sanonta, että odottavan aika on tavallaan pitkä? Se on ihan kamalaa. Joo. Että kun sä oot niinku valmis ja sitten me siinä kohtaa rupeaa miettimään, että minkähän paidan me laittaisin ja mitkähän housut, niin se minuutti tuntuu niinku tunnilta. Tai ehkä se tuntuu siltä, että kun minä on silleen, että mullahan on kello tuolla mun päässä. Että mulla on ollut aina sellainen tietämys, paljon mulla menee aikaa tiettyä asiaa. Tai minä tiedän sisäisesti paljon kelloa, tai miten, mä en tiedä. Niin ja sieltä kyllä aina ajoissa. Tämä on joskus iskän kanssa testattu, minä muistan, ja sunkin ollaan kerran testattu tätä tarkkuutta. Että kun minä sanon, että minä olen siellä ja siellä siihen aikaan, että minun menee 10-15 minuuttia. Että minä pystyn tasan tarkkaan sanoa sen tietyn ajan, kun minä pystyn niin tietämään. Niin se on aika tarkalleen mennyt. Niin sitten on se ero siinä, että kun minä olen tällainen ajallinen käyttäjä, ajattelija, niin siellä kun alat tekemään jotain asioita, niin sinulta häviää aika kokonaan. Et siellä niinku mieti. Että sulla on nyt 5 minuuttia aikaa laittaa parta, vaan siellä niinku laitat sitä niin kauan, kuin siellä sitä laitat. Niin. Ja sitten sulla ei ole mitään tietoa. Äskenkin laitoin partaa, siinä menee oma aikansa. Mut hei, haluatko kuulla, mikä minua ärsyttää? No? Jos sinua ärsyttää se, että minä hidastelen joskus. No joo, tosi paljon se on. No siis... En kerro nyt, mikä sinussa niin ärsyttää, koska ei mulle sellaista nyt tule oikeastaan mieleen. Varmasti tulee. Varmaan jos miettii, mutta en ehkä halua niitä nyt tässä ruveta liikaa miettimään. Mutta minua ärsyttää niin kuin yli kaiken äsken, kun mietin. Mulle tuli oikein semmoinen, niin kuin, että
niinku vituttaa. Vittumaiset eksät. Siis semmoset ihmiset, jotka vuosikausia eron jälkeen vielä heittää kapuloita rattaisiin ja hiakottaa ja vittuilee. Niin. Ja minä mietin sitä, että miksi? Niin. Minkä takia jonkun No agenda... on ihan syykin, että saa ärsyttää. Perkele! Jonkun agenda on se, että jos on erottu vaikka 7 vuotta sitten, niin vielä niinku yritetään hiakottaa ja aiheuttaa hämminkiä ja harmia. Niin semmoiset ihmiset, jotka ei osaa päästä irti niistä edellisistä suhteista, vaan roikkuvat niissä tämmöisellä mun mielestä todella toksisella ja epäterveellä tavalla, niin se ärsyttää. Ja minua suunnattomasti ärsyttää. Mutta en jää siihen tunteeseen, nyt päästään irti siitä tunteesta, siitä ärsytyksestä. Koska siis tavallaan se on heidän tällaisten ihmisten ongelma, mutta on se tietysti vähän niin kuin saa ärsyttääkin. Kyllä, ja siis toihan on ihan liitännäinen asia, mikä minua on aina ärsyttänyt elämässäni, että tällaiset ihmiset, ketkä jostain syystä ei jätä ihmistä rauhaa tai haluaa niinku kiusata tai haluaa niinku härkkiä tai haluaa niinku hämmentää. Mä en ole koskaan ymmärtänyt sellaista. Ja se on ärsyttävää, mutta minä on silleen tehnyt, että jos joku sitä tekee, niin takaisin tulee tai sitten vie vaiennan tai hiljennän. Mutta sä oot vähän sellainen ihminen, että siellä niinku mukaan, sä oot ollut sellainen ihminen, että sä niinku jotenkin oot ajatellut, että sun pitää vaan kestää kaikkea. Mä oon aina opettanut sinua, että ei tarvitse kestää niinku huonoa käytöstä keltään. Että se on niinku omien rajojen laittamista omassa elämässä. Ja mun mielestä se pitäisi opettaa kyllä ihan kaikille ja omille lapsille. Kyllä mä oon sitä yrittänyt myös opetella. Mutta toivotaan, että jokainen ihminen osaa tehdä sen elämässä, koska sittenhän tämä niinku, kun laittaa rajoja, niin ne muutkin, ketkä ei osaa niitä rajoja kunnioittaa, joutuu tekemään vähän työtä sen eteen. Että kyllä. Mullehan ei kuulu käyttäytyä. Mut joo. Tällaista nämä oli ne meidän elämän suuret ärsytykset nyt tässä. Minun hidastelu ja kettumaiset. Vähän on pikkasen eri asia. Ex-kumppanit. Mutta ei jää niihin kiinni, koska meillä oli niitä ihmeellisiä juttuja vielä muutama tässä. Mutta minä voisin kertoa sen ensimmäisen. Ja tähän nyt ei sinänsä ole mikään maailman ihme, jos puhutaan, että maailman ihme on se, että joku tekee jonkun uskomattoman taian vaikka. Taikoo tyhjästä vaikka jonkun tulivuoren. Se on varmasti ihme. Mutta voi olla tämmöisiä ihmeellisiä asioita, kun niinku jälkikäteen miettii, että mitä kaikkea on niinku tullut tehtyä ja minkälaisissa tilanteissa sitä on tullut oltua. Niin tämä on ehkä semmoinen asia, että tätä ei kaikki semmoisetkaan ihmiset, jotka minut hyvin tuntee, niin tiedä. Ja siis se liittyy hevosiin. Ja lännenratsastus tämmöiseen lajiin. Ja itsehän niin se erikoinen asia tässä on se, että olen niin harrastanut tällaista lännenratsastusta. Ja siitä on niin pitkä aika jo, että ihmiset, jotka on tutustunut minuun vaikka 15 vuoden sisällä, niin ne ei niin välttämättä tiedä tätä, koska en tätä tietysti aina kaikille heti ensimmäisenä kerro. Mutta se yksityiskohta tässä on se, että kun joku saattaa tietää tämmöisen suomalaisen iskelmätähden kuin Kari Vepsä, jota kutsutaan myös hevoskuiskaajaksi. Hän on tämmöinen hevoskuiskaaja-asiantuntija. Hän on tämmöinen erittäin kokenut ja oli silloin 20 vuotta sitten hyvin menestynyt lännenratsastaja. Niin minä olen ollut samoissa lännenratsastuskilpailussa Kari Vepsän kanssa ja siellä Stetsoni päässä vetänyt kuule. Saanko kysyä, että monenneksi tulit? No nyt pitää sanoa, että me oltiin Kari Vepsän kanssa eri sarjassa. Eli hän oli huomattavasti tällaisen niin kuin kokeneempien niin kuin pro-ratsastajan sarjassa. Ja minä olin sitten vähän siellä niin kuin aloittelijaluokassa. Että ei niin kuin kilpailtu. Sun omassa luokassa? Siinä kisassa, missä olin Kari Vepsän kanssa, niin minut hylättiin. Miksi? Ja se syy oli hyvin erikoinen. Minulla oli ohjakset väärin käsissä. Eli jos en ole ihan väärin ymmärtänyt, niin kouluratsastuksessa pidetään ohjaksia käsissä eri tavalla, miten lännenratsastuksessa pitää. Ja ne tuomarit oli huomannut, että me olin pitänyt tavallaan semmoisella kouluratsatustyylillä niitä ohjaksia käsissä. No on parikoinen syy hylätä. Joo, siis siellä puututaan tämmöisiin hyvinkin pieniin yksityiskohtiin. Mutta sitten Riina, sinulla oli joku elämän ihmeellinen tapahtuma. No, mulla on ne 2 tapahtumat, mikä kumpasta minä aloitan. Toinen nyt ei ole niin, se ei ole niin semmoinen ehkä kevyt tarina. Mutta eihän tämä välttämättä elämän tarvii aina ollakaan kevyitä tarinoita.
Et Joo. ehkä, jos haluat jakaa sen. No voidaan me jakaa, koska itse asiassa tämä tuli mieleen tässä ihan muutama päivä sitten, että tämä voisi kyllä jakaa, koska kattelin vanhoja valokuvia puhelimesta, kun minä on semmoinen, että minä otan paljon valokuvia ja videoita omaan käyttööni. En hirveästi jaksa someen niitä jakaa, koska tykkään yksityisyydestä. No, mutta selailin taas pitkästä aikaa niitä kuvia ja sieltä sitten tuli se, oltiin, meillä ei ollut silloin vielä mökkiä, mutta oltiin yhdellä vuokramökillä, missä oli sellainen pieni lampi, kesäkuuma. Ja oltiin siinä laiturilla Juhan kanssa ja sitten siellä lenteli sellaisia ihan pieniä sinisiä tämmöisiä todella kauniita perhosia. Ja siellä oli aurinko, lämmin, ihan sellainen niin kuin todella ihana tunnelma. Ihan kesätunnelma ja ne perhoset oli tosi kauniita. Ja sitten minä olin niin kuin silleen, että ne laskeutui, 2 perhosta pyöri tälleen näin. Ja sitten ne laskeutui siihen mun niin kuin jalalle tähän, mikä tää nyt on? Tää. Jalkapöydän päällä. Jalkapöytään, joo. Jalkapöydän päälle. Ja sitten mie en tiedä miksi mulla oli käsi siinä silleen, että mie vahingossa niinku sormella tälleen osuin ihan hipasin näin sitä toista perhosta. Niin se mureni, siis se muuttui tuhkaksi siinä. Ja se toinen perhonen jäi siihen viereen. Ja se muuttui niinku siitä kertalaakista, siis näit siellä sen. En mie sitä nähnyt sitä, kun se tapahtui. Muistan kyllä, kun sä kerroit siitä. Kun minä vaan jäin kattoo, minä vaan, herra jumala, että minä osuin tuohon vaan ihan tälleen niin kuin pienesti ja se mureni siihen. Hävisikö se niin kuin tuhkat niin kuin meni, ne niin kuin pöllyyntyi sinne ilmaan. Ja sitten toinen perho jäi siihen. Sitten minulla oli vähän aikaa, että mulla tuli vähän sellainen suru siitä, että voi ei, että miten sille tolleen. Ja sitten kaiken kukkuraksi että miten tolleen voi edes käydä. Mie en tiedä, että onko olemassa joku perhoslaji. Joku... Siis mä en usko, että tolleen voi käydä, mutta minä uskon, että tämä oli joku henkinen merkki. Niin kuin, siis sanotko, että ei ole mikään niin kuin... Uskotko, että biologisesti se on jotenkin mahdollista, että on joku semmoinen perhoslaji, joka voi muuttua pölyksi? Ehkä siis on, en tiedä onko. Mutta se niin kuin kertalaakista siinä niin kuin koko Joo. olemus meni ihan sekunnissa. En ole kyllä nähnyt semmoista. Ihan sekunnissa muuttui pölyksi. Ja sitten minä vähän aikaisin mietiskelin taas, että mikä merkki tämä on. Siis nämä, niin kuin viime yhdessä jaksossa puhuin näistä merkeistä. Ja ainahan minä niin kuin seuraan niitä merkkejä, että minä niin kuin tiedän tosi syvällisesti, että nyt mulle on joku viesti tässä. No ei siinä mitään sitten. Minä unohdin sen asian ja tuliko sitten iskä. Iskähän tuli sitten käymään siellä mökillä. Me oltiin pyydetty sen. Muistan. Niin siitähän ei sitten mennytkään kuin se kuukausi. Vai alle, 2 viikkoa. En muista. Luokkaa. Ei kovin kauan. En muista, niin sitten mun isä kuoli. Ja tietenkin sitten hän tuhkattiin kun kuoleman jälkeen. Mutta tässä asiassa niin kuin se, että mitäs mä nyt sanoisin? Kun on ollut tosi sellainen niin kuin vahva yhteys omaa isää, silleen, niin kuin tosi sielullinen yhteys. Ja mulla on ollut aina tämä henkimaailman yhteys ja näin. Niin silloin kun iskä kuoli, tämä nyt on lohdullinen tarina kaikille, ketkä ei ymmärrä vielä tai ei tiedä, että kuolemaahan ei ole edes olemassakaan. Ei olekaan. Mutta se toisen ihmisen menettäminen on kyllä surullista. Mutta se yhteys ei ikinä tule katkeamaan ja minähän sitten iskän tunsin ja näin kyllä. Melkein heti. Ja siinä päivänä, minä nyt ehkä mene siihen tarinaan, mutta siinäkin päivässä oli niin paljon sellaista, että minä niinku tiesin, vaikka minä tiennyt. Ja minä niinku jotenkin siinä päivänä, kun se oli tapahtunut, niin minä huomasin, että minä juttelenkin iskälle tonne eetteriin ja minä ihmettelin, että miksi minä niinku teen silleen. Mutta sitten minä jälkikäteen niinku olen tajunnut, kun minä olen ottanut siitä perhosesta sen kuvan, sellainen sininen kaunis perhonen, niin miten nämä merkit tuodaan mulle. Ja itse asiassa silloin keväällä, kun se heinäkuussa kuoli, niin minähän silloin keväällä näin sellaisen näyn, missä mulle tieto tuli niin kuin tästä asiasta. Että minä olen aina ollut osasit valmistautua tietyllä tavalla, vaikka et tietenkään halunnut.
Ei sitä ihmismieli halua tietenkään uskoa ja se elää silleen niin kuin positiivisesti ja iloisesti ne hetket, mutta sisällä silti siellä sisäisesti tiedät, että kohta joku asia muuttuu. Mutta me ei voida muutoksille mitään, meidän on niin kuin hyväksyttävä ja mentävä niin kuin elämässä eteenpäin ja silleen. Mutta siis niinku ihan superkaunis niinku tavallaan tarina tuo, liikuttava tarina. Oliko se oikeasti se kuva, minkä sinä eilen näytit, niin oliko se juuri siitä perhosta, joka muuttui tuhkaksi? Oli. Eli se oli se viimeinen hetki siinä kuvalla? Ei, kun se oli se, joka jäi siihen. Mikä jäi, joo, sitä tarkoitin. Niitä oli just. 2. Joo. Eli toinen oli siinä vaiheessa sitten niinku hävinnyt tai jotenkin. Onpa erikoinen juttu. Mulla tuli kyllä nyt mieleen, että minä voisin ottaa siitä siniset perhoset tatua. Niin voisit. Siinä on niin kaunis idea kyllä. Muutenkin. Ja sininen perhona. Ja perhosesta ylipäätänsä minä muistan, kun sinä pohdit, sinä olet niin hauska ihminen, kun sinä pohdit kaikkia asioita yksinäsi ja kuuntelet kaikkia tarinoita ja jorinoita radiosta. Niin sinä oikeasti pohdit silloin, onko tässä nyt vuosi? Sinä monta päivää pohdit sitä perhosta ja sitä transformaatiota, miten perhonen käy ja sitä koteloitumista. Ja miten siitä voi muodostua perhonen. Juttu. Niin tässäkin, niin että elämähän on sitä. Me ihmiselämässäkin käydään sitä. Siis syntymää, kuolemaa, muutosta, kukoistusta. Mun mielestä perhonen kuvastaa kauniisti jotenkin niin kuin elämän semmoisia mullistavia niin kuin muutoksia. Tavallaan juuri sitä transformaatiota. Että miten se voi muuttaa niin kuin muotoa ja jatkaa silti niin kuin sitä elämää. Että kun... Niin, jos jotakuta kiinnostaa, tutustukaa perhosten niin kuin elämään. Siis minä kun siihen uppouduin yhden itse asiassa radio-ohjelman kautta, missä käsiteltiin perhosia. Sillä oli tämmöinen tutkija, joka oli koko elämänsä tutkinut perhosia. Enkä ihmettele kyllä, että miksi, koska se on niin mielenkiintoista. Niin se kertoi niin uskomattomia tarinoita niistä perhosista, että miten ne niin kuin toimii. Ja miten ne toukat niin kuin selviytyy tavallaan siitä talvesta. Että minkälaisia keinoja niillä on tavallaan siihen ja muuta. Niin minä jotenkin, mulla tuli sellainen niin kuin elämys, että vitsi, tämä on kyllä tämä luonto ja maailma on niin kuin ihmeellinen. Siis niin on minustakin, luonto on ihmeellinen. Ihan superihmeellinen. Ja se on taianomainen myös. On et jos elämästä puuttuu värit ihmismielestä, niin ruvetkaa, menkää luontoon, tutkikaa luontoa. Olkaa yhtä sen kanssa, koska myöskin käydään sisäisesti sellaista. Ja ylipäätään niin kuin muutkin eläimet, niin ne on niin kuin tosi mielenkiintoista, kun niitä vähän tutkii niin kuin tavallaan tarkemmin siitä, että miten ne toimii. Niin. Ihan hullun siistiä. Niin kuin. Me ollaan tällaisia ihmisiä. Ja ihmiset ei niin kuin ymmärrä oikein eläimiä mun mielestä hirveän hyvin. Niin. Ja se on vähän silleen katoamassakin ehkä se yhteys, että ne on vain jotain eläimiä, tyhmiä eläimiä tuon metässä. Älä nyt yleistä. En yleistä. Me tiedetään, että kuinka moni ihminen on... Anteeksi. Niin. Ei me voi aina ajatella, että ihmiset... En tarkoittanut sitä niin. Se voi olla, että ihmiset ajattelee. Mutta ehkä tarkoitin niin, että olin ollut itse ehkä vähän tyhmä, kun en ymmärtänyt, että miten ikään kuin viisaita ja jotenkin älykkäitä ja nokkelia ja monipuolisia niin kuin eläimet voi olla. Siis ihan joku hyönteinenkin. Niin. Että se tuli vähän niin kuin yllätyksenä vielä tällä varttuneemmalla iällä tavallaan, että tuli sellainen aha-elämys, että vau, että miten tämä voi olla näin hieno tämä luonto ja eläimet. Mulla on muuten video, muistatko, tästä on 3 vuotta aikaa, niin kun siellä sen heinäsirkan kanssa juttelit. Joo, se oli hepokatti. Se oli se sun sormen päällä. Ja me höpöteltiin silleen ja me jotenkin mietin videoa siitä ja se oli niin liikuttunut siitä. Niin kuin sitä pystyy silittää, minä näin, että se niin kuin tykkää. Niin se niin kuin... Se silleen niin kuin käänteli siinä ja se ei lähtenyt karkuun. Minä silittelin sitä, se oli sellainen iso tällainen hepokatti. Joo ja sitten tuli vähän mieleen, että sillä on vähän tietoisuutta. Niin ja tuli mieleen vähän silleen, että sillä on niin kuin jotain asiaa. Niin, minä en tiedä, oliko se merkki. Siltä, oliko sillä oli jotain asiaa. Se merkki silloin? No minä ajattelen, että mitä hepokatti kuvaa, se kuvaa niin kuin pitkää loikkaa jonnekin. Ja meillähän oli aikamoinen loikka elämässä tulossa sitten sen jälkeen. Oliko seuraava vuosi? Niin. Oli. Niin otettiin aikamoinen loikka tavallaan vähän niin kuin hyppy tuntemattomaan tavallaan oli tulossa. Et sitähän se varmaan tuli kertomaan siinä. Niin, totta. Niin hullulta kuin se kuulostaakin, mutta jälkikäteen voin ehkä näin ajatella. Miehän näen aina kaiken maailman lintuja tai eläimiä tiettyinä hetkinä, tiettynä aikoina, kun tarvii jotain voimaa tai ajatusta tai jotain tällaista. No mut anyhow, nyt kun me mentiin tähän. Mutta meillähän oli se yksi juttu vielä. Muistatko? Mikä? Niin ihmeellinen juttu. No sitä minä olin alkaa tästä kertomaan. No niin, ole hyvä. No tämä nyt on tällainen
yksi elämäni virstanpylväs ihme. Minä olen ollut varmaan 14 tai 15, kun olin erään kaverin kotona aina, käytiin sen isällä. Ja silloin sellainen rinnetalo, missä metsä takana. Ja niin kuin, että se on niin kuin semmoinen. Ja minä silloin ajattelin vaan, että ai hitto, että minä haluan joskus asua rinnetalossa. Että minusta on jotenkin tosi... Minkä ikäinen sieltä on ollut Viehättävä. silloin suurin piirtein? No Sanoit just siellä. sanoin 14-15. Joo niin, joo. Se on jäänyt takaraivoon se ajatus, että minä tykkäsin semmoisesta niin kuin talosta. No sitten meni vuosia. En ole miettinyt talon ostoa tai taloa, koska elämä vei minut moneenkin asiaan, mihin en ehkä halunnut. Ja on ollut tilanteita, mitkä on pitänyt minun otteessa. Mutta sitten kun minä olen ruvennut oikeasti miettimään, mitä mä haluan ja minkälaisen talon mä haluan, niin minä tulin taas siihen lopputulokseen. Minä olin 26, kun minä rupesin miettimään sitä. Ja silloin minä ajattelin, että minä haluan rinnetalon, missä on metsä takana. Se on mun suuri unelma. Ja mun unelma on, että minä pääsen heti siihen takametsään. Ja minä pääsen pihalle juomaan kahvia ja siellä on ihania puita ja tälleen. No ei siinä mitään sitten. Juhankaa sitten Ruvettiin suunnittelemaan niin jossain joskus vaiheessa. vuosia sitten Manifestoimaan. mietittiin, että millaista taloa halutaan. Ja mehän ollaan asuttu sitten milloin missäkin ja erilaisissa paikoissa, mutta ei yhteistä taloa ollut vielä. Mutta sittenhän me ruvettiin listaamaan tavallaan semmoista unelmataloa, että mitä siinä pitäisi olla. Niin. Kirjoitettiinko me Ei, paperillekin me ollaan vai ihan puhuttu vaan puhuttiin ääneen. ääneen ja moneen kertaan lueteltiin Siis me niitä ollaan vaan asioita. pohdittu ääneen asioita. Ja siis varmaan ollaan liioiteltukin sitä jopa. Siis on ollut Niin, ihan niin se sellaiset tuntuu niinku- absurdilta tavallaan. Niin, siis siihen tilanteeseen nähden, että on ollut vähän liian ylimitoitetut toiveet, Kunnianhimoiset toiveet. että sinä haluat ison autotallin ja Mm. minä olin ajatellut kylpyammetta tai sitten minä joskus vaattelin, että ei sitä tarvi olla, mutta sauna pitää olla, takka pitää olla. Niin ja sauna pitää olla puulämmitteisellä kiukaalla. ja Muistatko tällä tarkkuudella tehtiin? niin tehtiin tarkkuus. Mm. Ja sitten piti olla, että saa mun hoitohuoneen ja tällaiset työtilat pitää olla. Niin, että voi kotona tehdä töitä. Ja Ja kuntosali. Sitten minä olin miettinyt, niin, mä sanottiin vielä, että kuntosali. Haluttaisiin kotona olla sellainen pieni kuntosali, kun ei aina jaksa Ja- tai eikä kerkeä lähteä, niin voisi mennä vaan kotona Ja treenaamaan. tämähän kuulostaa siis siltä, että pitäisi olla joku miljonääri, että saisi tällaisen talon. Niin, Niin. mutta sitten kun mietitään, että mitä tapahtui, me toivottiin, että pitää Ja- olla takka. Oliko joku vielä? Oli. Minä olin ajatellut mielessäni, että keittiö ei saa olla uusi sen takia, koska minä haluan itse suunnitella Omanlaisen keittiön. keittiön. Joo. Se on ollut joku fiksaatio. Koska sitten, koska jos saa itse suunnitella keittiön ja rakastaa olla siellä keittiössä, niin sitten rakastaa tehdä sitä ruokaakin ja sitten se ruokakin maistuu paremmalta. Siis keittiöhän on sun valtakunta juu. ja sulle sen takia ihan supertärkeä. Mutta, Mites tässä kävi? no tässä nyt sitten kävi sille, että tuli se tilanne, että nyt elämä muuttui. Piti hankkia talo äkkiä etsiä jostain. Ja tattadadaa, Tattadadaa, rumpujen pärinää. sellainen talo tuli. Niin, Ja ihan siis tuli. kaikki täytty. Kaikki toiveet. Ja siis eihän siellä ollut kuntosali, vaan siihen rakensit sinne kuntosalin. Niin, siis meillä oli tila, Tänne. minne pystyy rakentamaan kuntosalin Niin. tässä talossa. Ja nyt meillä se on. Ja se on entinen autotalli, koska ne on rakentanut uuden ison autotallin. Niin, Pihalle. erillinen autotallirakennus. Ja sitten me toivottiin, että pitää olla se takka. Saatiin 2. 2. Toivottiin Kylpyamme. sauna, Tai se on kylpyamme. sauna, missä on puulämmitteinen kiuas. Saatiin sauna, missä on puu sekä sähkölämmitteinen kiuas. Niin. Saatiin se kylpyamme, joka onkin poreamme. Niin. Ja sitten, mitä muuta? Metsä takana, rinnetalo, pääsee Joo. suoraan ovesta Kyllä. metsäpolulle. Ja lyhyt matka kaikkialle. Lyhyt matka kaikkialle, Bussipysäkit vieressä. rauhallinen alue. Se on niinku päätytie, että Päättyvän tien. lapset voi leikkiä pihalla. Mutta haluanko nyt, muistatko kun muisteltiin tätä autotallijuttua? Joo. Että minkä takia, millä sanoilla minä olen manifestoinut sitä isoa autotallia? Joo, Tämä on niinku, tää uskomaton. tässä on nimenomaan tämä, että pitää olla todella tarkka, mitä toivoo. Me ollaan nyt todettu se, että me Ollaan mennään vielä todettu. tarkemmin miettiä. Vielä tarkemmin Ei voi pitää. toivoa mitä vaan, Ei, miten vaan. ei summittaisesti. Tässä oli ne hyvät asiat, mitä me manifestoimme. Me saatiin ne tavallaan kaikki. Mutta kun sitä autotallia minä joskus mietin, niin minä olen sanonut, että minä haluan autotallin, että minä saan ja haluan korjata autoja Autoja. siellä autotallissa.
Siellä toistelit Minä aika toistelin, että paljon. mulla pitää olla talli, että minä pääsen korjaamaan autoa, että minä haluan korjata autoja. No mitäs sä oot nyt No viimeiset mitä minä olen pari vuotta viimeiset tehnyt? pari vuotta tehnyt? Korjannut autoja. Hermot menettäneen. Enkä ehkä sillä tavalla, mitä ajattelee, että korjailen jotain hienoa harrasteautoa. Että minulla on joku vanha urheiluauto, jota kiillottelen siellä ja laittelen sinne uusia moottorin osia ja tavallaan harrastan tällaista auton niin kuin laittamista. Vaan olen korjannut omia autoja, jotka ovat toistuvasti aina niihin tullut jotain vikaa, ne on hajonnut. Eli mun aika on mennyt siihen, että minä olen tuolla autotallissa korjaamassa autoja ja sitten minä olen todennut, että sitä sain mitä tilasin. Niin. Ja nythän minä sitten sanoin ihan ääneen, että nyt minä en halua korjata autoja. Siis sillä tavalla, että meidän omien autojen pitää mennä hajalle, että minä pääsen korjaamaan autoa. Minä haluan kyllä korjata autoa, jos se on tavallaan positiivista ja mukavaa niin kuin tavallaan tämmöistä harraste niin kuin auton korjaamista. Tai voi auttaa jotain kaveria, että jos sillä tulee joku pieni vika, että voi olla avuksi tai muuta. Tällaista haluan tehdä. Niin. Mutta siinä on just se, että miten tarkka pitää olla, mitä toivoo. Niinpä. Eli intuitio. Toivotaan rauhaa ja rakkautta. Niin isossa kuvassa. Maailma. Mutta tämä intuitiohan on silleen niin kuin Joo. liittyy kyllä. Joo, siis ajateltiin Niin. vielä, että tässä jaksossa puhutaan siitä intuitiosta. Se on ihan supertärkeä. Intuition niin kuin äänen kuuntelemisesta ja miten tärkeää on kuunnella sitä. Mm. Minä olen ainakin niin kuin ollut tosi intuitiivinen aina, mutta minä muistan ajan, kun minä on niin kuin, en ole ollut niin kypsä ehkä kuuntelemaan sitä tai en ole ymmärtänyt, että se on intuitio. Mä en ole ymmärtänyt sitä. Minä olen vaan ajatellut, että okei, tämä on vaan ajatus, mikä tulee ja menee, mutta sitten mä en niin kuin, ole toiminut sen mukaan. Ja sitten minä olen joka kerta miettinyt sen, että miksi mä en tehnyt silleen, niin kuin mulla kävi se ekana mielessä. Että taas mennyt ihan oikein tai putkeen, mutta nyt menee ihan vihkoon. Mm. Tai että minä en ole kuunnellut mun intuition ääntä, vaan minä olen kuunnellut, mitä joku sanoo. Niin se on ollut aivan hirveetä. Tämä on muuten ehkä yksi Että niin sitten minä joka kerta tärkeimmistä totean silleen, että mitä hittoa, että miksi mulle käy näin. Ja sitten minä olen niin kuin oppinut kantapään kautta sen, että ei hitto, se oma ääni on kyllä sit niin kuin ensisijainen asia, mitä pitäisi kuunnella. Ei sitä intuitiota. Siis tuohan on todella helppo tavallaan se intuitio niin kuin sivuttaa, niin kuin siellä just sanoit, että sulla on itsellä joku ajatus, sitten joku tulee ja sanoo jotain. Joo. Esimerkiksi, mitä sun pitäisi tehdä. Niin. Niin kuin sun puolesta tavallaan. Ja sitten siellä kuulet sen ja sitten tulee sun ajatus, että joo, hyvä idea. Ja sitten tavallaan lähtee se toteuttamaan jonkun muun ikään kuin toivomaa asiaa. On sen toisen niin kuin mielen jatke tietyllä tavalla. Niin. Kun pitäisi tavallaan ottaa se oma ja kyllähän elämässä tulee niin kuin tarjouksia ja ehdotuksia, tulee niin kuin idea. Tulee. Mutta sitten pitäisi olla se, että miltä sitä niin kuin minusta tuntuu. Niin. Miltä sitä nyt tuntuu, että toi kaveri ehdotti nyt mulle, että mun kannattaa ostaa toi auto, että se on hänen mielestään niin kuin hyvä. Niin me kannattaa miettiä, että onko se niin kuin mun mielestä hyvä. Tuntuuko se hyvältä? Ja miltä se tuntuu kehossa, se asia. Tuleeko siitä semmoinen, että vai että se niin kuin vahvistaa, voimistaa, tulee semmoinen niin kuin hyvä, että joo, tää tuntuu hyvältä. Tää juttu, se tunne niin kuin vahvistaa sen. Se kehotunne. Mullakin on mennyt vuosikausia niin kuin tässä, että minä teen niin kuin minä itse koen ja tunnen. Niin se alkaa nyt, niin kuin minusta tuntuu, että nyt se tuottaa niin kuin hedelmää vasta. Että kun minäkin on kuitenkin mennyt aikamoisen polun siitä, mitä minä olen joskus ollut semmoinen, en ehkä, no henkisen kasvun olen käynyt, voisiko näin sanoa. Niin, toi intuitio on, minä olen sitä mieltä, että eläimetkin kulkee sellaisella vaistolla ja intuitiolla. Niin se on joku pieni kärpänen. Kyllä ihmistenkin pitäisi enemmän mennä sieltä loogisesta mielestä vähän niille muillekin tasoille, koska Kyllä. Jos me eletään pelkällä järjellä ja luodaan järjellä jotain asioita, niin se syvyys jää tuntematta. Että tulee se tyhjyys. Pitää kyseenalaistaa. Siis mun tarinahan on periaatteessa sitten taas sellainen, että minä olen niin 30 vuotta vetänyt silleen tyyliin, niin kuin, ei nyt laput silmillä, mutta niin kuin tiedostamatta tavallaan sitä, että mistä on niin kuin kysymys. Siis minä väitän, että kaikilla on se intuitio, mutta se, että sen niin kuin tunnistaa. Niin, se voi olla ihan eri ja sitä oppii kuuntelemaan tavallaan sitä intuitiota, niin se on tavallaan se, mikä pitää jokaisen oppia. Niin. Ei sitä voi kaikilla se on. Ja minä olen ajatellut sen silleen, että minä muistan, että olikohan se Tommi Helsten jossain kirjassa jotenkin yritti selittää sitä, että miltä se intuitio tuntuu. Niin se oli jotakuinkin silleen, että se on ohut, hennon hento kuiskaus, joka tulee sinne mieleen, joka menee niinku, se tulee nopeasti, mutta sitten jos ei siihen tartu, niin se niinku
Se niin kuin Häviää. häviää. Se on niin hauras se hento ja hiljainen kuiskaus, joka sinne päähän tulee. Niin ei sitä tavallaan tässä ihmiselämässä ole aina helppo niin kuin kuulla. Ja vaikka sen kuulee, niin sitä niin kuin on vaikea kuunnella. Joka tarkoittaa sitä, että jotenkin sen ottaisi niin kuin huomioon tavallaan sen intuition. Ja se, Et kun pusketaan eteenpäin järjellä vaan. miksei sitä voi kuulla, niin on yleensä se, että on liikaa hälinää, liikaa tekemistä, liikaa muita ihmisiä, liikaa ulkoisia ärsykkeitä tai hermosto liian niin kuin, sekaisin. Sehän voi tapahtua niin kuin tavallaan se intuitio, että se niin kuin häviää niin ihan tavallaan arkisistakin syistä. Joo, ja siis... Että sulla tulee joku niin kuin hyvä tavallaan intuitiivinen niin kuin asia ja sitten minä hyökkään paikalle. Miksei meillä ole polttopuita sisällä? Ennen kuin siellä opit tavallaan sen, että hei, että nyt mulla oli tämä hetki, että älä tuu tähän minä vastaan kohta näistä polttopuista sulle, että mitä mieltä minä siitä olen. Mulla oli nyt tässä kesken tällainen juttu. Ettei ne hukkuisi tavallaan, koska mun mielestä intuitio on niin kuin sellainen ääretön, loputon niin kuin tietopankki ja kaikkien hyvien asioiden niin kuin lähde tietyllä tavalla. Ja navigaattori myös, että mihin suuntaan ihmisen kannattaa omaa elämää niin kuin viedä, koska se intuitio ja kuunteleminen kertoo niin kuin tavallaan sen oikean suunnan. Se ei ole välttämättä helpoin. Eikä se ole heti kerro Eikä se koko kerro heti polkua. Kaikkea, mutta se kertoo, että nyt sun tässä kohtaa kannattaisi tehdä vaikka tälleen. Mennään vaikka tohon suuntaan. Sulla on 2 vaihtoehtoa, niin sun kannattaa mennä tonne. Ja sitten se lopputulos ikään kuin sen tajuaa vasta jälkeenpäin, että miksi näin niin kuin intuitio yritti neuvoa. Mullakin on silleen, että mulla on ollut hetkiä, milloin minä olen oottanut, kerro se nyt intuitio mulle, mitä mä niin päätän. Nyt heti. Ja sitten se ei niinku tapahdu. Sitten oot vaan silleen, että ei, en tiedä. Että en vaan tiedä. Mutta minä olen oppinut kyllä aika intuitiolla silleen soljumaan, että minä tiedän kyllä aika tarkkaan, että mun seuraavat movesit tai liikkeet tai ajatukset tai minä saatan tietää jopa viikon päähän jonkun asian. Että kun minä katson kalenterin, niin minä vaan tiedän, että aha, tona päivänä mä teen noin. Mutta se vaan tulee, se ei tule niinku järjestä. Ja nythän meillä on ollut vähän sellainen tilanne, että kun me ollaan yritetty kysyä, että mitä meidän pitäisi seuraavaksi tehdä tai mitä meillä niinku vaikka on tulossa, niin ei ole ihan semmoisia selkeitä niinku merkkejä tullut tietyllä tavalla. Paitsi, että on sanottu, että ei tarvitse nyt liikaa niinku yliajatella, vaan voi niinku tavallaan toteuttaa just niitä asioita, mitä on niinku meneillään. Niin ja siis ei tarvikaan. Ihmisenhän pitää elää luottamuksessa ja elää tässä hetkessä. Kyllä minä tiedän periaatteessa, mitä minä teen. Niin. Siis, mutta sitä ei kerrota niinku kerralla kaikkea, sitä tarkoitin. Joo. Että se tulee vähän niin kuin tipottain. Niin, siis ei asioita voi tietää. Kaikkia asioita ei vaan voi tietää. Eikä tarvikaan tietyllä tavalla. Siitäkin voi päästä irti. Ei tarvitse aina kaikkea tietää. Minä olen sitä mieltä, että tähän ikään mennessä, mitä minä olen oppinut tästä elämästä, on se, että seuraa iloa, seuraa sydäntä. Se tekee niitä asioita, mitkä tekee itse omaa oloa onnelliseksi. Kyllä. Kuten esimerkiksi tämä podcast. Tämä tuntuu hyvältä. Tämä tuntuu sellaiselta, että tämä pitää tehdä. Ja milloin tämä idea muuten tuli? Tämähän oli siis Riinan idea. No on tästä jo vuosi ainakin. Ainakin vähintään vuosi, että meidän pitäisi ruveta tekemään podcastia. Ja sitten minä olin vähän silleen, että joo, mutta en niinku... Kun se ei ollut sun idea, niin sieltä lämmeni. Minä en edistänyt sitä niinku tavallaan, koska se jotenkin, minä ajattelin, että se on hyvä idea, mutta se sitten tulee joskus, jos tulee. Sitten kun sulla tulee se olo. Sitten kun tulee se olo. Ja nyt se tuli se olo sitten. Ja me ruvettiin tätä yhdessä miettimään. Ja sitten meidän ikään kuin nämä intentiot niinku kohtas. Ja sitten tämä syntyi. Eihän mikään asia silleen niin kuin varmaan helposti synny, että toinen päättää, että nyt me tehdään tälleen, ja toinen on vähän silleen, että tämä ei ole ehkä mun juttu. Mutta sitten kun molemmat jotenkin innostuu, niin sitten syntyy niin kuin hienoja juttuja. Niin kuin tämä. Mutta meillä on hetkittäin asioita, mitä me tykätään tehdä yhdessä. Kuten esimerkiksi sitä harvoin tapahtuu, mutta sitten kun me tehdään, niin lauletaan ja soitetaan kitaraa. Musisoidaan. Ja tai mökkeillään. Tai perustetaan joku kivikauppa tosta noin vaan. Niin. Tai siis, ja tämmöinen podcasti. Ja tiedätkö, joskus on puhuttu sitäkin, että ihan nämä arkiset asiatkin, kun me tehdään yhdessä, niin tuntuu kivalta. Esimerkiksi kun me ollaan tehty yhdessä ruokaa. Niin. Ollaan puuhasteltu keittiössä niin kuin kahdestaan, niin se tuntuu jotenkin niin kuin se ruoanlaitto paljon mukavammalta. Tai jos tehdään yhdessä lumityöt. Tai siivottiin. Niin kaikki tuntuu helpommin. Että jos siivotaan yhdessä, niin tuntuu, että kaikki tapahtuu jotenkin niin kuin... Siis minä väitän, että se on enemmän kuin 1+1. Siis se ei ole 2, vaan se 1+1 on niin kuin
10. Siis tavallaan silleen, että jos meillä on niinku vaikka ison talon siivoaminen, niin jos me siivotaan tavallaan se yksin Se on 2 paljon kertaa, raskaampaa. niin se on, jos yksi ihminen siivoo sen yksin 2 kertaa peräkkäin, niin se on tavallaan enemmän Niin. kuin se, että jos se siivotaan yhdessä, koska siis jotenkin yhdessä se vaan tuntuu niin kuin vähemmältä, se menee niin kuin kevyemmin. Siinä on joku, kun keskitetään ne energiat, niin se jotenkin se kaikki kevenee ja tapahtuu nopeammin ja paremmin. Itse asiassa se on toive, että voitaisiin tehdä enemmän, koska me aika paljon tehdään erikseen asioita. Niin. Monihan voi luulla, että me ollaan koko ajan tekemässä yhdessä asioita, mutta ei me ole kyllä olla. Ei me olla. Aika vähän. Ja minä olen manifestoinut kyllä sitä, että me voitaisiin olla enemmän tekemässä yhdessä asioita. Niin. Vaikka tällaista podcastia. Tuntuu, että kalenterissa ei aina riitä aika kaikkea, kun elämässä on aika paljon kaikenlaista sellaista, mitkä pitää hoitaa. Kaikki asiat ei ole niin kuin mieleisiä. Tehdäänkö manifestointi nyt tässä ääneen? Mm-hmm. Minä haluan vapautua kalenterin orjuudesta ja vapautua tekemään niitä asioita, joita itse haluan. Ja milloin sinun haluan. kanssasi, rakas vaimoni. No niin, se on minun manifestointi. Se on nyt sanottu julkisesti. Joo. Kalenterin orjusta vapautuminen. Se on minä. Se on siinä. Mutta tämä podcasti on mun mielestä Sopii hyvä. sulle? Sopii. Ja mun mielestä puhuminen on manifestaation kaikista tärkein asia. Ja niistä ääneen puhuminen. Ja näköjään vielä ääneen puhuminen muille ihmisille. Niin. Mutta ylipäätänsä puhuminen. Sen takia me tehdään tätä, koska me ollaan kovin puhumia. Me ollaan puhumaan. Niin sitten, jos ei pääse puhumaan tai enää ihmisiä välttämättä niin paljon, niin jää sellaista patoutunutta puhetta. Tämä on hyvä väylä. Ja sitten kun puhuu ääneen asioista, mitä ajattelee, tuntee tai haluaa, niin ne voimistuu. Ja minusta olisi jotenkin, silloin kun tämä podcasti niin kun laitettiin tulille, niin tai ylipäätään kun niin kun laitettiin tämä meidän Sousongs-firma ja nämä kaikki jutut, niin mulla oli sellainen toive, että tämä ei olisi pelkästään, että me niin kun tuotetaan juttuja, joita joku käyttää ja katsoo, vaan että se olisi niin kuin molempiin suuntiin tavallaan. Niin minusta ainakin, minä voin sanoa teille jokainen ihana podcastin katsoa, että kun te laitatte jonkun kommentin sinne vaikka, niin se niin kuin tuntuu tosi kivalta, niin, koska sitten tulee sellainen olo, että koska minä uskon, että se liittyy tällaiseen nähdyksi tulemisen tunteeseen, että kun me nyt tehdään tätä intohimolta tätä asiaa, mutta jos niin kuin kukaan ei tavallaan sitä näe, niin se täyttymys niin kuin tavallaan... Niin, kun puhuttiin just tästä, että mikä on niin kuin olemassa, niin kaikki sellainen on olemassa, mikä tulee havaituksi. Totta. Et eihän tavallaan... Yksinäisen keijun tarina. Yksinäisen keijun tarina. Lauloja itkin. Jos ei sinua havaita tai minua ei havaita, tätä podcastia havaita, niin me ei olla ikään kuin olemassa. Niin, periaatteessa ei ole olemassa. Ja sitten niin huvittavaa kuin se onkin, niin nyt tänä aikana niin se havaituksi tulemisen kokemus tulee siitä, että me voidaan vaikka keskustella se kommenttikentässä. Niin, että ikään kuin se muuttuu todeksi tavallaan se, että me ollaan niin kuin teidän kanssa tässä niin kuin tehdään tätä, eikä vaan yksin puheluna niin kuin toiseen suuntaan. Tästä niin kuin hyvänä aasinsiltana tällaiseen ihmisyyteen ja ihmisen nähdyksi tulemiseen, että niin, mikä on mun mielestä tärkeää tässä maailmassa, että tulee nähdyksi omana itsenään ja myös kaikki ne tunteineen, niin silloin se ihminen voi paremmin. Että jos täällä paljon yksinäisyyttä ja syrjäytymistä, niin niitä ei kukaan näe, niitä ihmisiä. Ei. Tai niiden tunnetta tai surua. Ne kokee sen, että ne ei ole olemassa. Niin, siis pahimmillaan yksinäisyys voi johtaa sellaiseen kokemukseen, että ei ole ikään kuin olemassa. Ja elämältä puuttuu tarkoitus. No jos mennään sellaiseen syvälliseen ajatukseen, niin mulla on ollut sellaisia kokemuksia elämässä lapsena. Niin, se on surullista. Mie tiedän, mistä kenenkään me lapsena puhun, ei pitäisi olla yksin. No, siis henkinen yksyys. Niin sitä minä tarkoitan just. Et eihän se välttämättä tarkoita, että ulkomaailma ei tekisi asioita, mutta jos sulla tulee sellainen kokemus jostain syystä, niin sä saatat sitä ruveta toistamaan sun elämässä tietyissä tilanteissa, ennen kuin sen sieltä havahtuu pois. Tai sitten oikeasti tulee joku ihminen, joka näkee sun sielun ja sydämen ihan täysin. Niin kuin meillä tapahtuu. Me kun nähtiin toisemme, niin minusta tuntuu, että minä näin sinut sun sielun kokonaan. Tehdäänkö toinen manifestointi vielä? Et toivotaan, että yksikään lapsi Suomessa eikä maailmassa joutuisi olemaan yksin. Että kaikilla olisi joku ihminen, joka rakastaisi ja näkisi sen lapsen. Ja ihan samalla tavalla tämä voi laajentaa kaikkia ikäryhmiä, ikäihmisiä, työikäisiä ja ihan kaikkia ihmisiä. Että kaikilla ihmisillä olisi edes yksi ihminen, joka näkee ja rakastaa. Ja vaikka itsellä menisikin
välillä huonosti, niin koittakaa silti nähdä ne muut ympärillä olevat ihmiset. Se parantaa myös sitä omaa oloa. Uskotaan sitten se ohje. No Että yritetään nähdä muut. Niin, kyllä. Nähdyksi tuleminen. Ja kysytään, mitä kuuluu. Ei ole paljon vaadittu. Tai soittaa jollekin, joka tietää, että se ehkä kaipaa seuraa. Hei, mitä sulle kuuluu? Mulla on kyllä huono omatunto, että minä on vähän huono soittelija. Niin on mullakin, kyllä. Anteeksi kaikille. Tää on nyt meille myös ohje. On mulle. Tää osuu mulla arkaa paikkaan, koska minä saatan kadota välillä. Silleen oikeasti, että minusta ei kuulu. Ja tiedätkö mitä? Niin, että minä menen ihan sinne omaan sykkyrään. Minäkin jossain vaiheessa vähän meinasin kadota. Että minä olen niinku kaksipiirteinen ihminen. Minä olen tosi ulospäin suuntaan, tosi sosiaalinen. Minä tykkään olla ihmisten kanssa, mutta sitten minussa on tosi vahva erakkopuoli. Että minä niinku vaan kadota kokonaan vaikka viikoksi ja minä en tarvitse yhtään mitään eikä ketään. Tiedätkö, meitä on 2. 2 sosiaalista erakkoa. Siis minähän olen myös erakko. Niin sitä ei varmaan moni tiedä. Mutta mulla olisi helppo ikään kuin ilman siis esimerkiksi Riinaa, niin vetäytyä ihan täysin. Ja erakoitua ihan kokonaan. Ja nämä jutut, kun me on vaikka kertonut, että me voisin asua mökillä, niin ne on tavallaan sitä ajatusta, että me voisin olla siellä mökillä, mun ei tarvitsisi niin nähdä ketään. Niin, siis sinus on se piirre, että vaarapiirre, mutta sinus on myös se ääripää. Mutta siihen jotenkin sitten, minä tulkitsen, että me ollaan ehkä yksi syy, minkä takia me ollaan hyviä niin kuin yhdessä on, että sieltä päästä minua niin kuin erakoitumaan, koska sä tiedät, että se ei olisi mulle hyväksi pitkällä tähtäimellä. Mutta sitten toisaalta sieltä myöskään ole sellainen ihminen, että meidän pitäisi koko ajan juosta tuolla ihmisten ilmoilla niin patsastelemassa. Että meillä on niin kuin sitä sosiaalista elämää niin kuin silleen sopivasti, että meillä on sopivasti sitä niin kuin yksinoloa ja erakoitumista vaikka sitten 2 siellä mökillä tai pienen lapsen kanssa. Ja sitten jotakin niin kuin aktiviteettia. Se on niin kuin tasapainossa. Oishan se kiva joskus myös mennä jonnekin ihmisten ilmoille. Sellaisessa iloisesti. Ja ollaanhan me joskus hauskanpitoa. Tietysti käytykin, mutta että tämä lapsiperheen arki ja tämä kaikki on ehkä sellaista, että liian harvoin. Tehdään 3. manifestointi. Haluamme Riinan kanssa käydä mukavissa, hilpeissä, positiivisissa, iloisissa tapahtumissa. Nimenomaan hilpeissä. Jossa on iloisia, mukavia ihmisiä, joiden kanssa voimme olla vuorovaikutuksessa. Tässä on tullut monta manifestointia. Joo. Ja sitten manifestoidaan myös se, että oot jaksanut katsoa tämän jakson loppu. Itse asiassa tähän jakson loppuun voisi kyllä sanoa nyt. Joo. Mitä? Rauhan tilaa. Ei, kun minä olen nyt puhumassa ihan ei vielä. Minä haluan just näistä ajatuksista, iloisista ajatuksista siihen todellisuuteen, että eihän tuolla maailmassa tällä hetkellä kaikki ole ihan okei. No ei todellakaan. että voisin sanoa, että ihan päin. Niin. Ja ne kaikki paljastukset ja jne, niin kuin kaikki pahuuden pintaan tuleminen, niin mun mielestä vastapainoa on se, että ihminen tekee asioita sydämellään tänne maailmaan, luo edes vähäsen kerrallaan sellaista positiivisempaa maailmaa. Ei saa ohittaa sitä, mitä tapahtuu ja jne, mutta kyllä joukossa on voimaa myöskin tähän toiseen puoleen. Minä ehkä ajattelen, että nyt kun siihen se liittyy. Mutta saat jatkaa siitä ihan kohta, mutta halusin sanoa sen, että kun näitä negatiivisia asioita niin kuin tapahtuu ja ne tulee niin kuin meille nähtäväksi, niin ne tulee tavallaan nähtäväksi juuri siksi, että ne voidaan ikään kuin havaita ne vääryydet ja sitten luodaan jotain parempaa tilalle. Mutta ei ole asia... Koska niin kauan kuin asiat on piilossa, niin niihin ei voi ikään kuin millään tavalla vaikuttaa. Mutta ei voi vaikuttaa Suomessa rapakon toiselle puolelle. No ei nyt ehkä katsoa tähän lähemmäs. Kyllä. Ja sitten toinen, mitä minä olen miettinyt, että niinku, et onhan tässä paljon selityksiä jne, eikä me voida kaikille asioille mitään. Ja jotkut voi kokea tosi traumaattisiakin ahdistuksia niistä asioista. Niin siinäkin asiassa niin ei saisi jäädä yksin näissä asioissa. Niin. Mun mielestä tämä maailma vaatii ja kaipaa semmoista yhteisöllisyyttä, hiileen puhaltamista. Hyvien asioiden puolesta toimimista. Joo. Toisista huolenpitämistä. Ja haluan sanoa sen vielä, että mun mielestä ei saa tehdä henkistä ohittamista, että kertoa syyn, miksi jotain pahaa tapahtuu. Se kertoo vain siitä, että näin ei saa tapahtua. Tämä ei ole hyväksyttävää. Ei ole mitään, niin kuin mun mielestä, tämä on mun mielipide, mutta ei ole mitään
henkistä fraasia, millä tämän voisi ohittaa tämän pahuuden. Ei ole mitään selitystä. Eikä mun mielestä vaan normalisoidakaan mitenkään. Ei voi normalisoida, eikä voi piiloutua, eikä voi ajatella, että joo, se vaan pitää meidän nähdä ja sitten kaikki muuttuu hyväksi. Minä ajattelen noin. Eikä saa turtua tai tottua ei, tavallaan. vaan minä olen sitä mieltä, että jos mun lähellä tapahtuu vääryyttä, niin siihen minä puutun siihen. Jos minä pystyn yhtään millään tasolla vaikuttamaan johonkin asiaan, niin minä en hyväksy. Minä en hyväksy vääryyttä enkä pahuutta. Piste. Se on se asenne. Piste ja pilkku. Ja siitä mulla on tuossa oma tapahtuma livenä Rauhantilassa Korjalla. Laitetaan se tonne alas. Tai sitten, jos ei pääse, siis sinne on vaan rajoitettu määrä ihmisiä pääsee, koska se on pieni tila. Minä teen siellä sellaisen meditaatiohoidon, kanavoin, Matrix-hoidon. Just tähän tämmöiseen, niin kun kaikki on energiaa ja me eletään tällaisessa energiamaailmassa, missä on paljon raskaita tiheyksiä, värähtelyitä, mitkä väsyttää ihmistä, saa sen voimaa huonosti tai estää luomisvoimaa ynnä muuta tällaista energiaa, ettei me pystyttäisi tavallaan viemään tätä uutta ajattelutapaa tai uutta tapaa tehdä eteenpäin, niin se niin kuin purkaa sitä ihmisistä ja sitten kollektiivista, koska mehän ollaan kollektiivi. Niin semmoinen tapahtuma on tuossa ensi perjantaina. 20. päivä. Ja sitten jos ei pääse sinne, niin 5 päivän kuluttua 25. päivä mulla on tuolla onlineissa live tämmöinen tapahtuma. Eli kotisohvalta voi tulla sitten. Tai sängystä. Ottamaan tämmöisen niin kuin hoidon vastaan. Eli Matrixin purku, meditaatio, energia, hoito 20. päivä Korjalla Rauhantilassa. Ja linkit löytyy tuosta alta, että 25. päivä. Siellä sitten voi tulla. Netissä niin sanotusti. Verkkotapahtuma. Semmoiseen kivaa paikkaa. Mutta laitetaan tuohon alle ne tiedot, mistä jos joku haluaa näitä uskomusjärjestelmiä ja näitä negatiivisia energioita purkaa, niin sitten pääsee siihen mukaan. Suosittelen, ainakin itse ajan osallistua. Mutta tässä. Tämä oli tiivis jakso. Joo. Paljon asiaa tuli. Me niin mietittiin etukäteen, että pitäisi meidän miettiä tähän joku niin tavallaan teema tai joku, mutta minä vähän luulen, että ei me oikein pystytä. Ei me pysytä. Koska me puhutaan sitten perhosista 15 minuuttia yhtäkkiä. Mutta nyt me lopetetaan. Joo, nyt me lopetetaan. Heippa. Heippa. Kiitos kun katsoit tämän jakson.